Unelmien saari. Tervetuloa kuuntelemaan unitarinaa Unianista, jolla on 2 supervoimaa. Hän saa kaikki ympärillään rentoutumaan täysin, poistamalla huolet ja tuoden tyyneyden. Lisäksi Unian voi nukkua syvää, levollista unta missä tahansa ja milloin tahansa, niin kuin sinäkin. Tarina toistuu 3 kertaa. Ensimmäisellä kerralla mukana on äänitehosteita, jotka auttavat sinua pysymään läsnä tässä hetkessä, juuri nyt, jolloin kaikki on hyvin. 2 seuraavaa kertaa ovat pelkkää puhetta, minun ääntäni, ja tahti hidastuu ja hiljenee loppua kohden, kunnes nukahdat. Unian istuu hiljaa puun juurella, silmät puoliksi ummessa, samalla kun tuulen kevyt kuiskaus kulkee hänen hiustensa läpi. Unian on aina ollut hieman erilainen, mutta ei niin, että se olisi häirinnyt ketään. Itse asiassa hänen erityislaatuinen kykynsä tuoda rauhaa ja levollisuutta ympärilleen on kuin lahja maailmalle. Hänen ei tarvitse muuta kuin sulkea silmänsä ja yhtäkkiä kaikki ympärillä olevat huolet haihtuvat kuin aamukaste auringon lämmössä. Tänään on erityinen päivä. Unian on saapunut kauan odotetulle paratiisisaarelle, joka on täynnä vehreää metsää, valkeaa hiekkaa ja turkoosin sinistä merta. Saari on kuin unelma, jossa kaikki on mahdollista ja missä aikaa ei tunnu olevan olemassakaan. Hän on tullut tänne latautumaan ja levähtämään, mutta ennen kaikkea hän haluaa jakaa tämän rauhallisen hetken ystäviensä kanssa. Unian on pakannut pieneen laukkuunsa tärkeimmät varusteet: pehmeän untuvatyynyn, kevyen peiton ja riippukeinon, jonka hän on saanut lahjaksi eräältä viisaalta vanhalta matkailijalta. Hänen kävellessään pitkin lämmintä hiekkaa aurinko hehkuu korkealla taivaalla ja sen säteet tuntuvat kuin ystävällisiltä taputuksilta hänen olkapäillään. Hän tietää, että pian on aika levätä ja latautua auringon energialla, joka on hänen elämänsä voiman lähde. Rannalla Unian kohtaa vanhat ystävänsä, värikkään papukaijan, joka lentää iloisen piipityksen säästämänä hänen luokseen, delfiinin, joka hyppää iloisesti aaltojen lomassa, kilpikonna, joka katselee häntä viisailla silmillään, ja pienen pupun, joka loikkii hiekan halki suoraan hänen syliinsä. Pupu katsoo Uniania suurilla silmillään ja painautuu tiukasti häntä vasten, kuin pyytäen lupaa nukahtaa hänen kainaloonsa. Unian hymyilee ja silittää pupun pehmeää turkkia. Tule, mennään sinne puumajalle, hän sanoo hiljaa. Heidän edessään häämöttää pitkä laituri, joka johtaa kirkkaiden vesien ylle rakennettuun puumajaan. Ilma on tyyni ja ainoat äänet ovat lintujen viserrys ja aaltojen hiljainen liplatus rantaa vasten. Se on täydellinen paikka rauhoittua ja unohtaa kaikki maailman kiireet. Saavuttuaan puumajalle Unian ripustaa riippukeinunsa vahvasti 2 terassipylvään väliin. Paikka on juuri sopivan varjoisa ja riippukeinusta näkee suoraan ulos merelle, missä aurinko kimmeltää tuhansina timantteina veden pinnalla. Unian asettelee untuvatyynyn keinuun ja nousee itsekin siihen, vetää peiton ylleen. Pupu loikkaa hänen viereensä ja käpertyy pehmeästi hänen kainaloonsa. Riippukeinu heilahtaa kevyesti tuulen mukana ja Unian katselee maisemia. Taivas on täydellisen sininen ja merellä näkyy muutama valkoinen purje. Lintujen laulut kertoo tarinoita kaukaisista maista ja kaukana horisontissa näkyy vuorijonon huiput. Delfiini hyppää jälleen veden pinnan ylle ja papukaija lentää puunoksalle kujertaen pehmeästi. Kilpikonna ottaa paikkansa terassin reunalla ja katselee tyytyväisenä maailman menoa. Unian huokaisee syvään, antaa rauhan ja tyytyväisyyden täyttää hänet. Hän tuntee, kuinka auringon lämpö ja ystävien läsnäolo saavat hänet rentoutumaan.
Hänen silmänsä painuvat hitaasti kiinni. Ja hän tuntee nukkuessaan, kuinka saaren lämpö ja aurinko täyttävät hänet uudella energialla. Se on paikka, jossa kaikki unelmat ja toiveet ovat totta. Paikka, jossa kaikki murheet unohtuvat ja missä vain rauha ja onni ovat olemassa. Pikkuhiljaa Unian ja hänen ystävänsä nukahtavat yhdessä, kelluen kevyesti riippukeinussa. Meri jatkaa lauluaan ja aurinko suojelee heitä pehmeillä säteillään. Tämä on heidän unelmien saarensa. Paikka, jossa kaikki on mahdollista ja missä levollinen uni on kaikkein arvokkain aarre. Ja niin he nukkuvat, torkkuvat, aivan kuten saari oli tarkoitettu, unelmien saarena, jossa rauha ja rakkaus löytävät kotinsa. Unian istuu hiljaa puun juurella, silmät puoliksi ummessa, samalla kun tuulen kevyt kuiskaus kulkee hänen hiustensa läpi. Unian on aina ollut hieman erilainen, mutta ei niin, että se olisi häirinnyt ketään. Itse asiassa hänen erityislaatuinen kykynsä tuoda rauhaa ja levollisuutta ympärilleen on kuin lahja maailmalle. Hänen ei tarvitse muuta kuin sulkea silmänsä ja yhtäkkiä kaikki ympärillä olevat huolet haihtuvat kuin aamukaste auringon lämmössä. Tänään on erityinen päivä. Unian on saapunut kauan odotetulle paratiisisaarelle, joka on täynnä vehreää metsää, valkeaa hiekkaa ja turkoosin sinistä merta. Saari on kuin unelma, jossa kaikki on mahdollista ja missä aikaa ei tunnu olevan olemassakaan. Hän on tullut tänne latautumaan ja levähtämään, mutta ennen kaikkea hän haluaa jakaa tämän rauhallisen hetken ystäviensä kanssa. Unian on pakannut pieneen laukkuunsa tärkeimmät varusteet, pehmeän untuvatyynyn, kevyen peiton ja riippukeinon, jonka hän on saanut lahjaksi eräältä viisaalta vanhalta matkailijalta. Hänen kävellessään pitkin lämmintä hiekkaa aurinko hehkuu korkealla taivaalla ja sen säteet tuntuvat kuin ystävällisiltä taputuksilta hänen olkapäillään. Hän tietää, että pian on aika levätä ja latautua auringon energialla, joka on hänen elämänsä voiman lähde. Rannalla Unian kohtaa vanhat ystävänsä, värikkään papukaijan, joka lentää iloisen piipityksen säästämänä hänen luokseen, delfiinin, joka hyppää iloisesti aaltojen lomassa, kilpikonna, joka katselee häntä viisailla silmillään, ja pienen pupun, joka loikkii hiekan halki suoraan hänen syliinsä. Pupu katsoo Uniania suurilla silmillään ja painautuu tiukasti häntä vasten, kuin pyytäen lupaa nukahtaa hänen kainaloonsa. Unian hymyilee ja silittää pupun pehmeää turkkia. Tule, mennään sinne puumajalle, hän sanoo hiljaa. Heidän edessään häämöttää pitkä laituri, joka johtaa kirkkaiden vesien ylle rakennettuun puumajaan. Ilma on tyyni ja ainoat äänet ovat lintujen viserrys ja aaltojen hiljainen liplatus rantaa vasten. Se on täydellinen paikka rauhoittua ja unohtaa kaikki maailman kiireet. Saavuttuaan puumajalle Unian ripustaa riippukeinunsa vahvasti 2 terassipylvään väliin. Paikka on juuri sopivan varjoissa ja riippukeinusta näkee suoraan ulos merelle, missä aurinko kimmeltää tuhansina timantteina veden pinnalla. Unian asettelee untuvatyynyn keinuun ja nousee itsekin siihen, vetää peiton ylleen. Pupu loikkaa hänen viereensä ja käpertyy pehmeästi hänen kainaloonsa. Riippukeinu heilahtaa kevyesti tuulen mukana ja Unian katselee maisemia. Taivas on täydellisen sininen ja merellä näkyy muutama valkoinen purje. Lintujen laulut kertoo tarinoita kaukaisista maista ja kaukana horisontissa näkyy vuorijonon huiput. Delfiini hyppää jälleen veden pinnan ylle ja papukaija lentää puunoksalle kujertaen pehmeästi. Kilpikonna ottaa paikkansa terassin reunalla ja katselee tyytyväisenä maailman menoa. Unian huokaisee syvään, antaa rauhan ja tyytyväisyyden täyttää hänet.
Hän tuntee, kuinka auringon lämpö ja ystävien läsnäolo saavat hänet rentoutumaan. Hänen silmänsä painuvat hitaasti kiinni. Ja hän tuntee nukkuessaan, kuinka saaren lämpö ja aurinko täyttävät hänet uudella energialla. Se on paikka, jossa kaikki unelmat ja toiveet ovat totta. Paikka, jossa kaikki murheet unohtuvat ja missä vain rauha ja onni ovat olemassa. Pikkuhiljaa Unian ja hänen ystävänsä nukahtavat yhdessä, kelluen kevyesti riippukeinussa. Meri jatkaa lauluaan ja aurinko suojelee heitä pehmeillä säteillään. Tämä on heidän unelmien saarensa. Paikka, jossa kaikki on mahdollista ja missä levollinen uni on kaikkein arvokkain aarre. Unian istuu hiljaa puun juurella, silmät puoliksi ummessa, samalla kun tuulen kevyt kuiskaus kulkee hänen hiustensa läpi. Unian on aina ollut hieman erilainen, mutta ei niin, että se häiritsisi ketään. Itse asiassa hänen erityislaatuinen kykynsä tuoda rauhaa ja levollisuutta ympärilleen on kuin lahja maailmalle. Hänen ei tarvitse muuta kuin sulkea silmänsä ja kaikki ympärillä olevat huolet haihtuvat kuin aamukaste auringon lämmössä. Tänään on erityinen päivä. Unian on saapunut kauan odotetulle paratiisisaarelle, joka on täynnä vehreää metsää, valkeaa hiekkaa ja turkoosin sinistä merta. Saari on kuin unelma, jossa kaikki on mahdollista ja jossa aikaa ei tunnu olevan. Hän on tullut tänne latautumaan ja levähtämään, mutta ennen kaikkea jakamaan tämän rauhallisen hetken ystäviensä kanssa. Unian on pakannut pieneen laukkuunsa tärkeimmät varusteet, pehmeän untuva tyynyn, kevyen peiton ja riippukeinun, jonka hän on saanut lahjaksi eräältä viisaalta vanhalta matkailijalta. Hänen kävellessään pitkin lämmintä hiekkaa aurinko hehkuu korkealla taivaalla ja sen säteet tuntuvat kuin ystävällisiltä taputuksilta hänen olkapäillään. Hän tietää, että pian on aika levätä ja latautua auringon energialla, joka on hänen elämänsä voiman lähde. Rannalla Unian kohtaa vanhat ystävänsä, värikkään papukaijan, joka lentää iloisen piipityksen säästämänä hänen luokseen. Delfiinin, joka hyppää iloisesti aaltojen lomasta, kilpikonnan, joka katselee häntä viisailla silmillään, ja pienen pupun, joka loikkii hiekan halki suoraan hänen syliinsä. Pupu katsoo Uniania suurilla silmillään ja painautuu tiukasti häntä vasten, kuin pyytäen lupaa nukahtaa hänen kainaloonsa. Unian hymyilee ja silittää pupun pehmeää turkkia. Tule, mennään puumajalle, hän sanoo hiljaa. Heidän edessään häämöttää pitkä laituri, joka johtaa kirkkaiden vesien ylle rakennettuun puumajaan. Ilma on tyyni ja ainoat äänet ovat lintujen viserrys ja aaltojen hiljainen liplatus rantaa vasten. Se on täydellinen paikka rauhoittua ja unohtaa kaikki maailman kiireet. Saavuttuaan puumajalle Unian ripustaa riippukeinunsa vahvasti 2 terassipylvään väliin. Paikka on juuri sopivan varjoisa ja riippukeinusta näkee suoraan kauas merelle, missä aurinko kimmeltää miljoonan timantin lailla veden pinnassa. Unian asettelee untuvatyynyn keinuun ja nousee itsekin siihen vetäen peiton ylleen. Pupu loikkaa hänen viereensä ja käpertyy pehmeästi hänen kainaloonsa. Riippukeinu heilahtaa kevyesti tuulen mukana ja Unian katselee maisemia. Taivas on täydellisen sininen ja merellä näkyy muutama valkoinen purje. Lintujen laulut kertovat tarinoita kaukaisista maista ja kaukana horisontissa näkyy vuorijonon huiput. Delfiini hyppää jälleen veden pinnan ylle ja papukaija lentää puunoksalle kujerrellen pehmeästi. Kilpikonna ottaa paikkansa terassin reunalla ja katselee tyytyväisenä maailman menoa.
Unian huokaa syvään, antaen rauhan ja tyytyväisyyden täyttää itsensä. Hän tuntee, kuinka auringon lämpö ja ystävien läsnäolo saavat hänet rentoutumaan. Hänen silmänsä painuvat hitaasti kiinni, ja hän tuntee nukkuessaan, kuinka saaren lämpö ja aurinko täyttävät hänet uudella energialla. Tämä on paikka, jossa kaikki unelmat ja toiveet ovat totta. Paikka, jossa kaikki murheet unohtuvat ja jossa vain rauha ja onni ovat olemassa. Hiljalleen Unian ja hänen ystävänsä nukahtavat yhdessä kelluen kevyesti riippukeinussa. Meri jatkaa lauluaan ja aurinko suojelee heitä pehmeillä säteillään. Tämä on heidän unelmien saarensa, paikka, jossa kaikki on mahdollista ja missä levollinen uni on kaikkein arvokkain aarre. He nukkuvat, kuten on tarkoitettu, unelmien saarella, jossa rauha ja rakkaus löytävät kotinsa. Hyvää yötä, ystäväiseni. Kauniita unia.